Kun lääkintälaitteeseen tulee vika, me HUSin lääkintätekniikassa laitamme sen kuntoon. Korjaamme ja huollamme laitteita kaikissa HUSin sairaaloissa, ja asiakkainamme on myös Uudenmaan kuntia. Huoltoalueemme ulottuu peräti Kymenlaaksoon ja Etelä-Karjalaan saakka. Isommat laitteet huollamme paikan päällä, esimerkiksi leikkaussalissa, ja pienemmät laitteet korjaamme omissa huoltotiloissamme, muun muassa Meilahdessa, Jorvissa, Porvoossa ja Lohjalla. Meillä on käytössämme nykyaikaiset työvälineet ja tietojärjestelmät. Lisäksi laatujärjestelmämme sekä ammattitaidon jatkuva ylläpito ja kehittäminen takaavat sen, että asiakkaat voivat aina luottaa tarjoamamme palvelun laatuun. Potilasturvallisuuden takaaminen on meille ykkösasia. Olemmekin luotettavana kumppanina toteuttamassa joka päivä jokaiselle potilaalle yhä parempaa hoitoa. Me pidämme huolta laitteista, jotta hoitohenkilöstö voi pitää huolta potilaista. Kahta samanlaista työpäivää ei meillä ole, sillä asiakkaidemme laitekanta vaihtelee pienistä perusterveydenhuollon laitteista, esimerkiksi verenpainemittareista, aina elämää ylläpitäviin tehohoidon hengityskoneisiin ja keskoskaappeihin. Työporukastamme löytyy valtavan osaamisen lisäksi hurttia huumoria, joten HUSin lääkintätekniikassa työskentely ei ole koskaan tylsää. Tule meidän työkaveriksi! Löydät kaikki avaimet työpaikkaamme osoitteesta hus.fi/urahussissa.